lounaasta maan länsi ja myöhemmin keskiosinkin, että aamu on jo monin paikoin varsin sateinen ja noita sateita tulee enimmäkseen Pohjois-Pohjanmaalla, Etelä-Lapissa sekä Kainuussa, lounassa ja lännessä paikoin tulee myös sadekuuroja ja pohjoisimmassa Lapissa pilvisyys on sitten runsaampaa, mutta robottikamera vähän nyt peittää tätä meidän näkyvyyttä tässä näin. No, joka tapauksessa tuulet sitten yltyvät päivän aikana puuskissa koviksi ja paikoin ehkä myrskylukemiinkin maan itäosassa.